Mikä perkeleen Lieto? Niin, olet Liedossa. Lieto on pieni kylä Turun laidalla. Ja täällä on maapallon viimeiset kaljat. Perkele kaljaa! Mutta niin, piti sanoa, että... Jaa. Hei, kuuleksä jonkun äänen? Mikä saatanan äänen? Hyvää huomenta maapallon asukkaat. No just ton äänen. Minä olen uusi johtajanne, Emil. Ja tästä päivästä lähtien tulette juomaan vain pommakia ja katsotte päivittäin vähintään 12 tuntia animea. Kiitos. Mitä saatanaa? Mitä tääkin äijä luulee taas saavuttavansa? Kuuleksä sä poliisin? Joo, kuulen. Mitä? Kädet ylös! Mitä? Josta? Oliko tuo unta? Niin mitä? Unohda. Kuin vain uudestaan menneisyyden traagisia tapahtumia. Joo, se olisi.